Niin, ja Pank sai aloitetaan lehdistötilaisuus. 2-1 paikallisderby päättyi tänään. Minkälainen jo taso ja tämän illan paikallisderby oli? Tiukkaa vääntöä ja meilläkin oli, tai sanotaan näin, että viimeksi kun oltiin Kuopiossa, niin tämä oli paljon parempi esitys ja saatiin kunnollisia maalipaikkojakin varsinkin eka puoliajalla, mutta siinäkö pari minuutin jälkeen päästään kotijoukkueen 1-0 johtaa, niin kyllä se aika vaikea päivä siinä tuli. Niin miten se ensimmäinen kymppi oli tosi vaikea? Olitteko valmistautuneet? Me oltiin valmistauduttu hyvin, mutta pelaajat teki vähän vääriä asioita kentällä. Mitä puolella, minkälaisella vaihtilla ette sitten toisella puolella liikkeelle? Ei, me korjattiin siinä ensimmäisen puolen aikana jo sitä meidän puolustamista ja ajatus siinä oli se, että meidän laitalinkit niin ottaa selkeästi sisään ja sitten laitapakit pikkusen ottaa leveämmältä näitä kupsin nousevia pakkeja ja varsinkin Sorsaa, että sillä puolella me enemmän oltiin niin kuin ongelmissa siinä eka puolella. Ja se alkoi sitten toimia paremmin ja ei ollut enää niitä tiloja siellä olemassa. Sitten vaan yritettiin pitempiä hyökkäyksiä saada, ettei se paino koko ajan meidän päässä. Niin, miten jos katsot tämä kauden kehittymistä kokonaisuutena, sieltä on kuitenkin menty aika reippaasti eteenpäin. On menty jo, että kausi aloitettiin todella huonosti, pelattiin sinne juhannukseen heinäkuun alkuun asti, saatiin vissiin 7 pinnaa. Ja sen jälkeen sillai hitaasti nouseva käyrä oli koko ajan ja päästiin niin kuin kunnolla tuohon kamppailuun niin kuin sarjapaikan tai karsintapaikasta. Mutta se ei ihan riittänyt nyt. Sanotaan näin, että me pikkusen epäonnistuttiin meidän joukkueen kokoamisessa ja sitten oli vielä aika maksimaalinen epäonni loukkaantumisten suhteen tuossa alakukaudesta, niin se vaikeutti kyllä meidän tekemistä. Ketä sieltä nostat esille, ketkä onnistuivat? No kyllä nuo meidän hankinnat tuossa heinäkuussa, niin ne oli hyviä ja tärkeitä pelaajia loppukaudesta. Totta kai Kyle Etok teki paljon maaleja. Niin, nyt on sarjan paikan vaihto alaspäin sitten edessä. Miten sitä jatkuu menee sitten? No, en tiedä. Lähdetään Jyväskylän päin ja katsellaan sitten, mitä tuli tuo. Okei, kiitos. Joo. Niin jos hän tekee Kupsille onnittelut, että mitali ilmeisesti varmistuu, jos se ihan väärin ymmärtänyt, niin onnea. Otetaan parempi asemi. Hyvä. Mä itse asiassa veikkasinkin Kupsia muistaakseni toiseksi tässä sarjassa. Onnea. Kiitos. Hei, täällä sitten Mölymäen Modris Urho Nissilä. Mitenkä näet tämän päivän peli? No, aloitettiin vahvasti, mutta Jiikopeli palasi ihan hyvin, että ei ole helppo peli, mutta kokonaisuudessa niin kyllä me puolustettiin hyvin ja tehtiin 2 hienoa maali, niin vahva peli meille. Miten se alku tuommoista säkenöivää kymppiä, jolla on nähty vielä ainakaan kotona, miten koit itse sen ensimmäisen kymppi? No, joo, että oltiin aktiivisia ja niin liikutettiin palloa hyvin ja saatiin tilanteet, että oli hyvä alku. Mitäs siinä sitten tapahtui? Niihin osakkeita otettiin jopa tilanteita aikaiseksi. Niin, vaikea sanoa, että mitä siinä tapahtui. Että ei tarpeeksi liikutettu palloa tai niin. En olisi. Niin, sä teet maaleja ja pisteitä, vaan tänään 1-1. Elikkä 9. maali, kerrotko siitä vähän, miten se 3. minuutilla harvinaista heikkoa Kupsille. Kerrotko siitä? Joo, oikeastaan siinä on meillä semmoinen pallonhallinta ja sitten Saku näki hyvin minut siinä takaviitsissä ja laittoi molemmat kotiin haltuun ja sitten sijoitin alan. Miten sitten se toisessa puolella syöttömaali Salamille, oliko harjoiteltu kuvio vai menikö ihan selkä ytimestä?
No kyllä nyt on paljon harjoitettu ja sitten sit se tulee selkeä viimeistä, että pääsin kääntymään siinä ja saa laitakin hyvää pystyjouksua ja sitten saa laitettua sille vauhtiin. Miten nyt viimeisen kerran tässä kotiyleisön edessä tällä kaudella, mikä on saanut miehen nuoren miehen tuollaisen vauhtiin? No en tiedä, on saanut pelata niin se. Ja sitten on tullut onnistumisia, niin sitten niin itseluottamus kasvaa ja kiva pelata ja nauttia pelaamista. Niin sitten niitä tulee niitä onnistumisia ihan itsestäänkin. Mites? Niin, tukevasti sarja kakkosena ja Ilves on siellä samoissa pisteissä. Miten sä nyt tää seuraava viikko sitten liidottaa kotiin? Me lähdetään Kemiin voittamaan ja ottamaan hopeamitalit, että se on tavoite ja kauden voittoa ja hopeamitaleisiin. Joo, muistatko milloin edellisen kerran hopeamitalit saattiin? 2010 tasolla. Entäs bronssimitali? Sitä en muista. Vuonna 1953. Kiitos Urho tästä kaudesta ja sehän jatkuu tietenkin viikko. Meillä on nyt Urholle mahtava kaudesta. Tosi, niin kuin nyt oikeastaan koko kausi, että muistatte sen talven, niin kyllä me alettiin aika lailla lupin ympärille tätä hommaa rakentaa ja se ei ole missään nimessä osoittautunut virheeksi, että Upi on kyllä vastannut huutoon hienosti ja kun katsoo tätä jatkuvaa liikettä, mikä Upilla on, niin se on ilo katsoa ja siinä on paljon asioita, mitä Upi tekee vaan luontaisesti oikein ja niihin ei valmentaja tarvitse sanoa mitään muuta vihailla. No mennään tämän päivän peliin sitten todella sähäkkä hyvä alku, oli se tarkoituksellisesti mieletön prässi päälle heti alkuun. No kyllä se oli tarkoitus ja meillä oli tavoitteena olla vaan aktiivisia, että Ropsi-pelissä me pikkusen passivoitettiin pallollisessa pelissä ja meillä oli ehdottomasti vaan tarkoitus olla koko ajan aktiivinen ja totta kai siinä oli vaiheita siinä pelissä, että JHK sai hämmennystä aikaan, että heitä vietiin pitkiä palloja ja sitten heillä oli hyviä kärkiä, jotka suojasi palloa ja siellä tuli semmoisia lähetäpititilanteita, mutta hyvin kulipaali Jamie Naumani hyvin klaras tänään. Niin miten, siinä oli aika paljon muutoksia puolustuslinjaa kaiken kaikkiaan, Sorsaa tuli takaisin, miten se tuo linja onnistui tähän? Mun mielestä tosi hyvin, Sepa tuli hyvin peliin ja Sepa toi semmoista rauhallisuutta ja omalla kokemuksellaan ja Sepa on niin monissa liemissä kehitetty ja totta kai mä oon tosi iloinen Tseminaaman puolesta, että hän oli hyvä tänään ja totta kai meille tulee aina ne klassiset muutamat lapsukset tulee pelin aikana, menetetään pallo vähän hassussa paikassa ja mutta kokonaisuutena tosi tyytyväinen meidän tuohon takanelikkoon. Toi missään nimessä helppo peli tänään, siinä olisi voinut käydä huonosti. Ei, se oli hankala peli. JHK roikotti niitä kahta kärkeä siellä ylhäällä ja sitten puolusti tiivisti alhaalla ja toimitti pallon nopeasti sinne ja katsoi, että mitä ne saa. Se oli vähän semmoista upporikasta ja rutiköyhää. Ja hyvä, että oltiin riittävän huolellisia tänään, kyllä mä tosi tyytyväinen voitto. Mitäs mieltä olet vaihdosta? Oliko hyvä vaihto? No joku sanoi mulle tuossa penkillä, että olipa hyvä vaihto. Mä oon ihan samaa mieltä kyllä. Että mä en kyllä muistanut Saaville sanoa, että teen maali. Mä puhuin sille prässäämisestä vähän niin kuin hän meni kentälle. Että Sanni kohdalla ei aina tiedä, että mitä se ajattelee siinä tilanteessa, mutta tuo raide on kyllä ollut hyvä Salmille, että kyllä hän on ollut tosi hyvä, kun hän on tullut vaihdosta kentälle. Miten nyt viikko jäljellä, miten tämä viikko vietetään? No nyt kun voitettiin pronssia, niin mä annan pojille tän illan vapaaksi huomenna tullaan treeneihin. Että me ei huilta, että meillä on nälkää vielä ja me halutaan ottaa se hopeamitali, että ei tässä ole. Tämä on mukavaa. Ilmeisesti Kemilläkin taitaa olla vielä panosta, kun IFK pelasi tasan, niin me otetaan se kanssa vaan hyvänä juttuna, että hyvä, että saadaan hyvä peli Kemissä ja me yritetään vastata huutoilla tosi vahvoja. Vielä sitten loppuun, niin kerron nyt kuopiolaisuudelle jotakin tuntoja, minkälaista täällä on ollut ja miten menee ja
joko osaa muodossa tai muuta? En osaa, en osaa. Ette voi uskoa, kuinka helpottunut fiilis oli tuo loppuvielistä yli. Ihan pelkkää pronssia ei saanut tyytyväinen, niin kyllähän toi voitettu pronssi. Että meillä on kuitenkin ollut vastoinkäymisiä tämän kauden aikana, on ollut kaiken maailman pelikieltoja ja kaikenlaista muuta semmoista niin kuin kentälle liittyvää sählinkiä. Ja tuomareiden päätökset on ollut vähän niin ja näin meitä vastaan välillä. Ja silti me oltiin noin vahvoja, että me ollaan nyt tällä hetkellä mitalissa ja sitten mahdollisesti siinä kirkkaamassa mitalissa vielä kiinni. Ja eikä kerta mulle, kun laitetaan kauden jälkeen romurautaa kaulaan, niin kyllä tämä tuntuu tosi hyvältä. Ja erityisen hienoa tuoda se tänne nimenomaan tänne, että saatiin se tänne Kuopioon, koska tämä on ollut hieno kutiskaupun tehdä antaa se, että on hyvä toista. Valmennustiimi uusiutuu, minkälaiset terveiset heille sanot, he tosi puhuu espanjaa ja englantia, mutta mitä heille voisi sanoa, mitä sanot heille? Meillä on kansainvälinen valmennustiimi ja kyllä me tuossa oma hetkemme otettiin tuossa kotiin kannattajien edessä, että et me ollaan hyvin onnistuttu tiiminä ja eikä tämä tiimityö tähän lopu, että meillä on joukkojen rakennus jo ensi kautta ajatellen käynnissä ja kyllä me sen verran nälkää oli, että mä tuossa ehdotin, että vähän relataan, mutta ne sanoivat, että ei kun ruvetaan hommiin, vaan otetaan se hopea. Niin, ja miten se vielä Eurooppa-paikka on tässä varmasti kanssa, sekin tuntuu aika hyvä. Tuntuu sen hyvältä ja tietysti se on aika kaukana tuolla tulevaisuudessa, mutta meidän pitää vaan alkaa rakentaa hommaa ja mä tiedän ainakin, että meidän omistaja on ainakin aika innoissaan. Musta tuntuu, että se Eurooppa-paikka on sille paljon tärkeämpi kuin tuo pronssi. Itsellä on ehkä vähän harvempi toisinpäin, mutta Arjo tuossa pisti viestiä heti pelin jälkeen ja ensimmäiset oli sanonut, että Eurooppaa ja monta huutomerkkiä. Mutta on se hienoa, ei sitä voi kuvitellakaan, että, ja mä tiedän kuinka hienoa se on näille monille omille kasvateille, jotka tässä joukkueessa on, että pääsee kotikaupungin joukkueessa kasvattaa seurassa pelaa europelejä. Niin huudan vielä loppuun Pantsaa. Pantsaa! Se on voitava antaa kuukautuista pinnan ympäri 100 euroa.